Vastaanotit juuri koosteviestin. Koosteviesti näyttää viestit, jotka on jätetty karanteeniin roskapostiepäilyn takia. Koosteviestistä näet lähettäjän sähköpostiosoitteen, viestin otsikon sekä päivämäärän, milloin viesti on lähetetty. Roskapostipisteiden määrä kertoo, kuinka todennäköisesti viesti on roskapostia. Suurin pistemäärä on 100. Tällöin viesti on varmaa roskapostia. Mikäli haluat jonkin viesteistä itsellesi, voit vain napsauttaa viestissä olevaa linkkiä vapauta. Internet-selaimesi aukeaa ja saat ilmoituksen viesti vapautettu. Viesti tulee sähköpostilaatikkoosi normaaliin tapaan. Voit myös lisätä osoitteen luotetuksi napsauttamalla linkkiä lisää luotetuksi. Tämän jälkeen valitsemastasi sähköpostiosoitteesta tulevat viestit eivät ole enää roskapostia. Koosteviestistä pääset myös oman tilin hallintaan napsauttamalla linkkiä oman tilin hallinta. Hallinnasta voit lisätä luotettuja ja estettyjä lähettäjiä. Lisää vain sähköpostiosoite ja napsauta tallennan nappulaa. Voit myös vaihtaa tunnuksesi asetuksia napsauttamalla profiilinappulaa. Voit valita itsellesi sopivan kielen koosteviestiin sekä valita minkälaista roskapostitunnistusta haluat käyttää. Lopettaaksesi napsauta kirjaudu ulos nappulaa.